kämpän parkkipaikalta. Mä oltiin joudun jättämään köydän luokkaan, mutta oli niin ahdasta. Pari pulloa jaffaa. Tuolla virkavalta, mitä siellä tapahtuu. Joku kyytiin. Tuolla on yksi, tuolla on kaksi. Meillä on vaikka ratsia, kun ajoin tästä ohjaa. Päivää. Päivää. Mä oon menossa kotiin vaan, jätin auton tohon. Joo. Onks jotain sattunut? On pahempaa. Okei. Okay.